No niin, oikein mukavaa päivää kaikille ja mikäs se on päällä sitten? Tapparaa se olla pitää. Tapparaa se olla pitää ja poika saunoo sitten tänään, että poika saunoo Tampereella tänään sitten ja Lippiskin olisi kyllä kova, mutta Lippistähän meillä ei ole nytten niin. Eiköhän tällä eväillä, kyllä paita on ihan komea, että paita löytyy. Totta kai täytyy paita löytyä sitten, kun poika saunoo sen tänään, mutta sellaista. Ja hyvää vappua vaan kaikille, että mä kävin hakemassa vähän mehukatti, kun ei S-stä saa mehukattimehua. Mehukattisimaa S-stä ei saa, niin mä kävin tuosta K-kaupasta sitä hakemassa kaksin kappaleen. Piti ottaa sitä, mun on rusinoita sinne laittaa pullon joukkoon rusinoita, niin saa vähän sitten mehukattisimaa. Saa sitä mehukattisimaa, kun mä just tuossa kattelin tätä, oliko se Marlin sima, niin ajatelkaa, simassa 0,08% alkoholia. Miksi siinä simassa pitää olla sitä alkoholia? Mä kysyn vaan. Miksei sima voi olla ihan alkoholiton sima? Ihan 0%, että ei yhtään sitä alkoholia. Tarttis simassa olla sitten. Mä vaan kysyn vaan, miksi näistä pitää sitä alkoholia olla ees 0,08%. Kysyn näin. Miksi se voi olla ihan nolla sitten toi sima? Niin. Sitä mä ihmettelen ja mietin, mutta ei sille voi mitään, jos ei saa tehtyä simasta ihan semmoista niin kuin semmoista simaa, missä ei olisi edes ainuttakaan alkoholiprosenttia. Niin miksei saa sellaista simaa tehtyä? Mä kysynpä vaan meille tällaisille tyypeille, jotka haluaa sen, että simassa ei ole yhtään sitä alkoholia. Näin. Kun olen tarkka, niin olen tarkka. Ole tarkka, ota pirkka. Näin. Kun meikäläinen on tarkka siitä, että simassa ei ole prosenttiakaan sitä, kun se on nolla, niin se on nolla. Se on näin. Näin se vaan nyt menee, mutta mä jatkan tästä kotiin kanan syöntiin ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelemiin. Nyt saunotaan näihin kuviin ja tunnelemiin.